23. 23. Učiti strane jezike. Oppia vieraita kieliä. Gdje ste naučili španjolski? Missä te opitte espanjaa? Znate li i portugalski? Osaatteko myös portugalia? Da, a znam i nešto talijanski. Kyllä, ja osaan myös hiukan italiaa. Mislim da govorite vrlo dobro. Minun mielestäni puhutte todella hyvin. Ti jezici su prilično vrlo slični. Kielet ovat aika samankaltaisia. Mogu ih dobro razumjeti. Minä ymmärrän niitä hyvin. Ali govoriti i pisati je teško. Mutta puhuminen ja kirjoittaminen on vaikeaa. Radim još mnogo grešaka. Minä teen vielä monta virhettä. Ispravite me, molim, uvijek. Olkaa hyvä ja korjatkaa aina virheeni. Vaš izgovor je sasvim dobar. Ääntämyksenne on ihan hyvä. Imate mali akcent. Teillä on pieni aksentti. Prepoznaje se odakle dolazite. Tunnistaa mistä tulette. Koji je vaš maternji jezik? Mikä on teidän äidinkielenne? Idete li na tečaj jezika? Käyttekö kielikurssia? Koji udžbenik koristite? Mitä oppikirjaa käytätte? U ovom momentu ne znam kako se zove. Minä en tällä hetkellä tiedä sen nimeä. Ne mogu se sjetiti naslova. Minulle ei tule nimi mieleen. Zaboravio, zaboravila sam to. Olen unohtanut sen.